Onko evoluutioteoria kokeellista luonnontiedettä? Ei ole, koska luonnontiede käsittelee nykyhetkessä tapahtuvia asioita ja nykymaailman rakenteita. Sitä ei voida käyttää historiallisten asioiden tutkimiseen. Elollisten olentojen historia ei ole mahdollista tarkistaa suorilla havainnoilla ja kokeellisilla analyysimenetelmillä, ja siksi evoluutioteoria ei ole luonnontieteellinen teoria. Luonnontiede perustuu siihen, mitä me voidaan kokeellisesti testata, toistaa ja mitata. Mekanismin tutkiminen ja selvittäminen on luonnontiedettä. Se, mitä tiedemiehet voivat tehdä laboratoriossa toistettavia kokeellisia mittauksia, niin se on luonnontieteen perusta. Ja siksi luonnontiede kohdistuu ja pystyy kohdistumaan nykyhetkessä tapahtuviin asioihin. Koska me tiedemiehet voivat olla kosketuksessa vain nykyhetken kanssa, testata ja toistaa ja mitata nykyhetkeä, nykyisyydessä tapahtuvia asioita. Kun taas evoluutioteoria perustuu historiallisiin kertaluontoisiin tapahtumiin, joihin ei voida enää olla kokeellisesti sillä yhteydessä, että historia voitaisiin toistaa. Emme me pääse historiaa toistamaan muuta kuin aikakoneen avulla, mutta kun aikakonetta ei ole, niin nykyisyyttä tutkimalla ei voida toistaa historiaa. Valaiseva esimerkki on se, että jos tiedemiehet kykenisivät kehittämään laboratoriossa vaikka liskosta linnun, niin se antaisi vahvat perusteet sille, että kenties menneisyydessä liskosta on voinut kehittyä lintu, mutta tämä laboratoriotulos ei todistaisi sitä, että menneisyydessä liskosta on kehittynyt lintu. Ja lisäksi laboratoriossa tiedemiehet käyttää älykästä suunnittelua, kun he suunnittelevat liskosta linnun, ja sitä ne ei menneisyydessä voi ottaa huomioon, kun ne ei ollut ketään evoluutioteorian mukaan suunnittelemassa, vaan kaikki tapahtui sokeana päämäärättömän sattuman kautta. Eli siinä tavallakin on kyseessä täysin eri prosessista. Kaikki menneisyyttä käsittelevät teoriat ovat uskomusjärjestelmiä ja kokeellisen luonnontieteen ulkopuolella, koska kokeellinen luonnontiede on vain testattavia kokeellisia mittauksia nykyisyydessä. Ja kokeellisen luonnontieteen menetelmän kautta voidaan tutkia niitä mekanismeja, joiden kautta kenties menneisyydessä mitä menneisyydessä on kenties voinut tapahtua. Ja sitten se, että kun me selvitetään nykyisyydessä kokeellisen luonnontieteen kautta näitä mekanismeja, että kuinka joku kenties olisi voinut toimia, niin ne sitten voivat antaa tukea niille teorialle ja oletuksille, mitä meillä on menneisyydestä. Tässä valossa nykyisyydessä tehtävät kokeet voivat joko vahvistaa tai heikentää meidän menneisyyttä käsittelevää teoriaa, eli uskomusjärjestelmää. Luomisteoria ja evoluutioteoria ovat kummatkin luonteeltaan täysin yhtä uskonvaraisia. Kyse on siitä, kumpi niistä johdonmukaisemmin ja selitysvoimaisemmin vastaa nykyisyydessä olevaa tieteellistä kokeellista todistusaineistoa. Kumpi selittää paremmin nykyisyydessä olevan todistusaineiston? Suurin osa ihmisistä valitettavasti sekoittaa evoluutioteorian yhtä kuin luonnontieteeksi, vaikka ne eivät ole. Ne ovat täysin eri asioita. Evoluutioteoria on menneisyyttä käsittelevä uskomusjärjestelmä,
jota ei voida enää testata ja toistaa nykyisyydessä. Siihen ei pääse mitenkään tieteen kautta käsiksi. Se on mennyttä uskomusta. Samoin kuin luomisteoria on menneisyyttä käsittävällä uskomusjärjestelmällä, jota ei voida testata eikä toistaa. Ja niiden kummankin teorian kautta yritetään vain selittää sitten sitä, mitä me nykyisyydessä nähdään, nykyisyydessä olevaa tieteellistä todistusaineistoa. Tieteellinen todistusaineisto on kaikille sama. Kyse on siitä, kenen menneisyyttä käsittelevä uskomusjärjestelmä eli teoria selittää parhaiten kaikille saman tieteellisen, kokeellisen, luonnon tieteellisen todistusaineiston. Koska se menneisyyttä käsittelevä teoria on niin kuin tulkki, jonka kautta tulkitsemme havaintomme. Niin kuin Albert Einstein sanoi, että teoria määrää sen, mitä me voimme havaita. Ja jokainen katsoo nykyisyydessä olevia todisteita sen oman maailmankatsomuksensa, eli uskomusjärjestelmänsä kautta. Ilman tämmöistä teoriaa olisi vain semmoinen yksittäisten toisistaan riippumattomien tulosten keräily mahdollista. Mutta teorian kautta me voimme liittää näitä nykyisyydessä olevia koetuloksia toisiinsa ja etsiä niille riippuvaisuussuhteita, joka on tieteellistä, että miten ne sopivat toisiinsa ja miten me siltä pohjalta voimme ekstraloboida, eli tehdä johtopäätöksiä menneisyyteen. Sitten näiden teorioiden selitysvoimaisuudet kilpailevat keskenään, että mikä teoria selittää parhaiten nämä riippuvaisuussuhteet, mikä on johdonmukaisin selitys. Eli teoria on niin semmoinen iso kokonaiskuva, palapeli, mihin sitten luonnontieteellisiä tosiasioita, joita luonnontieteen kokeilla saadaan selville, eli tehdään joku koe ja katsotaan sitä. Sitten katsotaan, että miten se sopii tähän isoon kuvaan, eli palapeliin, ja sovitetaan se sinne. Ja se, miten hyvin nämä palaset sopii siihen teoriaan, niin se vahvistaa sitä teorian selitysvoimaisuutta. Ja pointti on se, että evoluutioteoria on menneisyyttä käsittelevää uskomusjärjestelmää, samalla kuin luomisteoriakin, ja kokeellinen luonnontiede on vain mekanismi, jolla hankitaan tietoa nykyisyydestä. Evoluutioteoria ei ole kokeellista luonnontiedettä.